Jos avain katoaa, näinkö siinä käy? iLock on uusi suomalainen lukitusjärjestelmä, jonka ylivoimaiset sarjoitusominaisuudet tekevät siitä turvallisen ja samalla helpottavat lukoston hallintaa. iLock-lukoston sarjoitus tehdään elektronisesti helppokäyttöisen tietokonesovelluksen avulla. Koska jokainen avain ja lukkopesä ovat mekaanisesti samanlaisia, voidaan avaimia säilyttää turvallisesti vaikka pöytälaatikossa. No montako avainta tarvitsette? Vaikka 3. Kun avain otetaan käyttöön, siihen liitetään pääsyoikeuksia haluttuihin oviin. Jokaisella avaimella on elektroninen tunniste, joka tekee siitä ainutlaatuisen. Kun avain palautetaan, se tyhjennetään ja se voidaan käyttää uudelleen. Entäs tämä avain häviääkin? Mikäli avain katoaa, se siirretään mustalle listalle. iLock-lukostopalvelu kertoo, mitkä lukot täytyy ohjelmoida uudelleen. Kadonnut avain menettää kaikki pääsyoikeutensa ja kiinteistön omistaja välttyy kalliilta uudelleen sarjoitustoimenpiteeltä. iLock on elektroninen lukitusjärjestelmä, joka on omavoimainen. Se siis toimii ilman kaapelointia tai paristoja. Avaimen liike lukkopesässä tuottaa lukon elektroniikan tarvitseman energian. Lukko lukee avaimen pääsyoikeudet ja vertaa niitä omiin pääsyoikeuksiinsa. Mikäli pääsyoikeudet ovat kunnossa, elektroniikka sallii avaimen avata lukon. iLock-lukko on standardikokoinen ja mekaanisesti yhteensopiva nykyisten pohjoismaisten lukkorunkojen ja helojen kanssa. Se on helppo asentaa eikä se vaadi kaapelointeja. Koska avaimissa ei ole yksilöllisiä jyrsintöjä, sekä avainten ja lukkojen varastointi on helppoa ja ne voidaan toimittaa käyttäjälle nopeasti. iLock-lukostopalvelu kattaa kaiken tarvittavan lukoston suunnittelusta sen ylläpitoon. Lukot ja avaimet ohjelmoidaan lukostopalvelun avulla ja palvelussa on ajantasaiset tiedot lukoista, avaimista ja henkilöiden pääsyoikeuksista. Muutosten tekeminen on nopeaa. Tiedot pääsyoikeuksien muutoksista siirretään lukolle mobiilitietoverkkoa hyväksikäyttäen. iLock-lukitusjärjestelmä ratkaisee mekaanisten lukitusjärjestelmien sarjoitukseen liittyvät rajoitteet ja siitä seuraavan turvallisuustason rapautumisen. Kun mekaanisessa järjestelmässä katoaa avain, on järjestelmän turvallisuus uhattuna, kunnes uudelleen sarjoitus on tehty. Järjestelmän turvallisuus ei kuitenkaan palaa alkuperäiselle tasolle, sillä kadonneella avaimella saattaa edelleen päästä yhteisiin tiloihin. iLock-järjestelmässä sarjoitus ei lopu kesken. iLock-avaimen kadotessa se siirretään mustalle listalle ja parhaimmillaan hetkessä kadonneen avaimen kaikki pääsyoikeudet on evätty. Turvallisuustaso säilyy ensiluokkaisena koko lukoston elinkaaren ajan. Avainten ja lukkojen kopiointi on estetty käyttämällä vahvoja salausmenetelmiä. iLock-lukitusjärjestelmä helpottaa isännöitsijöiden työtä ja parantaa kiinteistöjen turvallisuutta. Se on helppo asentaa ja varastoida, avaimet voidaan käyttää aina uudelleen, ja koska se tuottaa itse tarvitsemansa energian, se on myös ympäristöystävällinen. iLock. Innovatiivista lukitusturvallisuutta.